Tosiaan korkki palaa, niin se voi niin. Ja tuossa on sitten täyspuisia. Joo. Ja tuosta se vaan noin vaan, suitsaa. Eikä paha hieman tästä satkutella. Joo, okei. Okay. Ja katsos, minä ostan tämmöisen leijonan päähän. Это что? Да, да. Пожалуйста. Спасибо. Спасибо. Это красивые. Да. Это казачки оренбургские. Казачки. Ну и что? Otettaisiko vielä hymyä tästä? No niin.